Paahtopaistisämpylät voi tehdä joko ylijääneestä paistista, tai sitten tätä varten voi paistaa ihan oman paistin. On ne sen verran hyviä. Paahtopaisti uuniin, ohjeen mukaan paistetaan kypsäksi asti ja siivutetaan ohueksi siivuksi. Ei haittaa vaikka jää vähän roseeksi, koska tämä meillä käy uunissa uudelleen. Sitten otetaan cheddaria, tuommoisia sopivia siivuja ja oikein hyviä sämpylöitä. Me käytettiin paistopistesämpylöitä, mutta parhaata tulee tietenkin kun tekee ne itse. Reippaasti paahtopaistia ja cheddaria sämpylän päälle ja uuniritilälle ja pyöräytetään uunissa sillä tavalla, että tuo juusto sulaa tuohon pinnalle. Lisätään vähän sinappia kanteen ja sitten pakolliset vihreät, eli me laitettiin tomaattia ja suolakurkkuja, mut sinnehän voi laittaa melkein mitä itse haluaa. Ei muuta kuin syömään. Täydelliset tarjottavat.